Thanks. Omassa järjestyksessä, miten sinä haluat, mä lasken sulle vaan viikkiä. Nyt liiku koko ajan. YKK, joka lihasteella. YKK, liiku, älä ajattele. YKK, liiku, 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 hyvä kone, liiku, YKK, liiku, YKK, liiku, YKK, Mä en saanut omaani rauhalle, mutta Eli leikitään sillä rytmillä. YKK, siinä eli se mikä oli hienoa esimerkiksi, sulla oli